Painu helvettiin. Voi saatana! Jumalauta! Saatana! Kylän fiiliksen, ralliratti 349, lisämittarit 299. Koulussa mua kiusattiin, ei uskoneet lestat elviksiin. Opet puuttuneet ei, meillä menee Jeesus all the way. Kato, mulla on tää rock'n'rollia, se on sielussa aina rock'n'rollia. Kaikki on niin rock'n'roll, ja rock'n'roll on kaikki. Mä lähdin sivariin, en kelvannut enää mä harmaisiin. Huusin muodosta hei, rock'n'roll is here to stay. Sivarista ammattiin, no eihän siitä päässyt kummoisiin. Se mua haitannut ei, sanon jees box ja holy free. Mulla on tää rock'n'roll, joi, sielussa aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll on kaikki. Nätin tytön
Vittujen perkele! Voi saatana! Jumalauta! Voi saatana! Jumalauta! Voi saatana! Tervetuloa taas Toivekasetit ohjelman pariin. Tänne saa edelleen lähettää meille kasetteja soitettavaksi. Ne voi jättää tonne Alivieskan seudun toimistoon, niin ne testi-ilmoituksetkin ja mainoksetkin jätetään. Niin sinne voi tulla ja jättäkää mielellään joku lappu niihin sitten, että mistä on kyse. Varsinkin jos siinä kasetissa ei lue mitään, mutta pitemmittä puheita. Laitetaanpa nyt tämä soimaan. Tää lukee Ankkalammen aseet, lasite erälaulu. Kerron teille hieman lasitteista. Lasitteita on monenlaisia. Raaka-aineita ilman tuhatta. On manganeja ja sulfaatteja, samottia ja kuparioksia. Lasitteiksi voi käyttää melkein mitä tahansa. Pieni kupputus ja asettaa rajat, jos sen käy. Mutta minä en voi tulla Perkele! Vittujen keväänä! Voi vittujen kevää! Olihan se semmonen ihan mukava laulu, en kyllä nyt ihan näitä sanoja ymmärtänyt, mitähän niissä nyt sitten oli yritetty kertoa. Sitä en osaa sanoa, mutta eipä toi nyt mikään huonokaan ollut. Mennäänpä saman tien sitten seuraavaan. Niin voisin tähän väliin tietysti vielä sanoa, että toive olisi tänään teidän toivekappaleet olisi aika lyhyitä, ei mitään 7 minuuttisia tai Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kangas? vaan just tämän. Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kaukaiset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Onko kutinaa tarvaosastossa? Vaivaako häpitäiset?
Ei hätää, osta uutta Pubisil häpytäiden poista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisil, häpytäiden poistaja. Pubisil, häpytäit vext.